Oulun valtauksesta on kulunut 100 vuotta. Taistelut olivat sisällissodan ensimmäinen suuri taistelu, jossa valkoiset voittivat venäläisten tukeman punakaartin joukot. Oulun valtaus lisäsi valkoisten itseluottamusta ja varmisti pari päivää myöhemmin käydyn Tornion taistelun kanssa valkoisen Suomen rautatieyhteydet Ruotsiin. Tammi-helmikuun vaihteessa 1918 poliittinen tilanne kiristyi myös Oulussa äärimmilleen. Punaiset yrittivät ottaa kaupungin hallintaan sen jälkeen, kun he saivat tiedon etelästä tulevista valkoisten lisäjoukoista. Siinähän tapahtui semmoinen viivästys sitten sen junan tulossa, että tuolla Kempeleessä olevat suojeluskuntalaiset olivat katkaiseet radan. Ja silloin nämä juna ei ehtinytkään toinen päivä helmikuuta tänne Ouluun. Ja eli se taistelut alkoi vasta sitten seuraavana päivänä sitten kolmospäivänä. Ja tosiaankin tykistö sitten aloitti tuolta ampumaan tänne kasarmille. Sittemmin Suomen tykistön isäksikin sanotun jääkäriupseeri Vilho Nenosen patteri ampui venäläisten kasarmiin joen yli. Laukaukset olivat ensimmäinen kerta, kun Suomen tykistöä käytettiin sotatilanteessa. Ratkaisevat taistelut käytiin kuitenkin kaupungissa, jossa punaiset olivat linnoittautuneet viime vaiheessa kivisiin työväentalon ja kansantahdon tiloihin. Tuossa puolen päivän jälkeen kävi niin, että niin kuin viidestä eri suunnasta sitten loppujen lopuksi valkoiset lähestyi tätä korttelia, missä nyt olemme tuossa. Ja ne oli tänne linnoittautuneet ja se oli muistaakseni 15-10 iltapäivällä ja antautuvat sitten siihen. Ja Mannerheim vielä kiiruhti sitä voittoa sen takia, että jo huut oli levinnyt aikaisemmin, että Oulu on niin kuin nyt vallattu. Mutta se ei ollut silloin vielä tapahtunut ja Mannerheimillä oli kiire, että pitää todellakin toteuttaa tämä, kun jo puhutaan melkein ulkomaita myöten, että Oulu on vallattu. Oulun valtaus oli valkoisten ensimmäinen iso voitto. Ensinnäkin tämmöinen merkittävä ensimmäinen voitto, iso voitto. Ja sitten tämä rautatieyhteys tuonne Ruotsiin ja sellaista tavalla oli niin kuin maailma auki sen kautta. Oulun taistelussa kuoli yhteensä 60 ihmistä. Haavoittuneita oli vielä sen lisäksi vähän enemmän. Lähes kaikki sodan uhrit olivat suomalaisia, sillä lähinnä aseistamalla punaisille sivustatukea antaneiden venäläisten tappiona oli yksi kuollut ja muutamia haavoittuneita.